Tässä olisi nyt sitten vappulanit. Kyllä! Joo. Vähän testattiin toi superstep. Oi vittu, upsista keikka. Satana. Elikkä kello juo tätä. Pien väsy tietysti, kun... Noi... Ei siinä niin, kummasempaa. Ei nyt mennä yksityiskohtiin sentään. Niin ei mennä. Simo on nautittu tietysti. Pipsiä. Kaikenlaista mukavaa. Eli päivän lanituspeli on Forzane Onen. Hyvin menee. Hei, God 3 pelattiin PS2. Joo, nyt ei valitettavasti kiinnosta. Täällä on parhaan pelin oheistorvikkeet ja oikeeta juomaa siinä ja sitten... Mikä hitto tässä on rottimesta? Liikuvaa patottiin hieno telkkuu. Jätkä on ollut 4 vuotta tää boksi, sillä on vieläkin muovittavaa. No totta kai. Niin, nyt hei, niillä on tunnearvo. Siinä on miniskriini, eli 24 tuomaa. Ja muista mainita, kenen se on. Näkiksen. Kyllä. Kaukosäädi, hieno on he. Tää on ilman palloja tietysti vapputunnelman kohottamiseksi. Ja... Tuisko tänne ketään vai lähdenkö mä itekseni ajelemaan? Ja siinä on meidän ammattilaiskuskimme rattimestarinen otteita, että... Mitäs muuta? Ei, no tietysti... kuvaat sä mun diffi. Ei mitään nähtävää. Niin elikkä läppäri löytyy täältä. Löytyy sitten kunnon äänentoista vehkeet. Ibanez. Sitten tietysti tää, mikä onkaan. Ja fapulla tietysti. Niin. No tää pitää esitellä tällä... Pahoin sipsen. Wow. Ihan paskoa. Kiinnostaa. Joka lähtee. Hei. Hei, tässä varmaan sitten sen kummosempaa. Hei, tarjous raffeli. Hei. Paljon maksaa? 2 €. Hieno. Tämä on laatusoitinta ja vielä lisää laatusoitinta. Ja tietysti, olisikohan se olisi, jos täällä olisi jotain. Hei, LTD. Ai mikä? LTD, joo. Niin se ei kyllä liity tähän lanittamiseen mitenkään. Ei liity. Tässä on kyllä semmoja, joka liittyy. Kyllä. Yes. Jokaisen unelma paikka. Eiköhän tässä lopuksi nyt. Ei kotka rikkaan, että ihmiset on lähtössä rattimestari off-screen kuvaa. Rattimestari testaamassa autoa. Joo, sieltä Leon Supercup. Selvä homma. Kansaa kiinnostaa, mutta hyvin se näyttää ajavan niin kuin siis... Ja se oli myös tuttu asia. Ei tässä sen kummosempaa, että eiköhän sitten... I put it, yeah. Milloin seuraavat lannit sitten olisikaan? No, kesää meni pois pitää. Kesää pidetään. Tulee uutta videoa totta kai. Ja... Ai niin, tietysti tää hieno antenni jäi esittymättä täällä. Hyvin toi. Oho, mikäs? Joo. No, kyllä on hiveä pitää päästä. Saadaan oikein laninkaan nettiin. Joo. Ei tässä muuten, että moi.